Terve, minä olen Niilo Naakka. Näihin aikakirjoihin on tallennettu monia jännittäviä tarinoita Oulun kaupungin 400-vuotisesta historiasta. Tällä kertaa kuulette kertomuksen Oulun hiihdoista, joka oli omana aikanaan suomalaisen talviurheilun suurtapahtuma. Pohjolan ihmiset olivat vanhastaan liikkuneet vain välttämättömyyden pakosta kovaa työtä tehdessään. 1800-luvun loppupuolella Oulun herrasväki alkoi kuitenkin omaksua uusia ja merkillisiä ajatuksia Englannista. Villityksen mukaan ihmisen tuli urheilla ja pelata ruumiin ja mielen virkistykseksi. Alettiin harrastaa niitä ulkolajeja, jotka sopivat paikallisiin oloihin. 1880-luvun alussa Ouluun perustettiin oma purjehdusseura ja luisteluseura. Urheilua pidettiin miehisenä puuhana, mutta luistin radalle pääsivät naisetkin mukaan ja rusettiluistelu oli talvisin yksi kaupungin seurapiirien seurustelumuoto. Oli kuitenkin yksi talvinen laji, jossa todelliset taiteat tulivat seurapiirien ulkopuolelta. Se oli hiihto. Oulun VPK-laisille ja sotilaille oli jo pidetty omia hiihtokisoja, ja oli kuultu myös uutisia Jyväskylässä ja Helsingissä pidetyistä isommista hiihtokilpailuista. Hiihtoinnostus valtasi Oulun nuoret miehet ja he alkoivat tehdä hiihtoretkiä ympäröivälle maaseudulle. Eräällä retkellään kauppias Franz Fredrik Buurman, toimittaja Teuvo Frosterus, nimismies Juhan Tasanen ja maisteri Matti Varonen saivat idean Oulussa järjestettävistä yleisistä hiihtokilpailuista. Tuumasta toimien. Kilpailut päätettiin pitää maaliskuussa 1889. Kisojen järjestäminen varmistui, kun lahjoituksilla ja rahan oli saatu kokoon tarpeeksi suuret palkintorahat. Voittajalle luvattiin sadan markan palkinto, joka silloin vastasi hyvän ammattimiehen kuukausipalkkaa. Ensimmäinen Oulun hiihtojen kilpailurata tehtiin merenjäälle. Viivasuoran radan lähtö ja maali olivat kaupungin rannassa Linnan saaren lähellä ja rata suuntautui kohti Varjakan saarta. Rata hiihdettiin kilpailussa kolmesti edestakaisin. Matkan kokonaispituus oli 30 virstaa, eli 32 kilometriä. Kilpailupäivänä vallitsi suojasää ja tuuli oli kiinnostanut jäälle lunta. Yleisö oli kuitenkin kerääntynyt runsaimmitoin mitoin kaupungin rantaan. Neiti Klaara Fritzberg tarjoili heille pokkitörmän luona kahvia ja teetä sekä olutta, punssia ja viiniä. Kilpailuun ilmoittautuneet 73 miestä pukeutuivat hiihtovarusteisiinsa ruotsalaisen Lyseon voimistelusalissa ja siirtyivät sieltä kisapaikalle. Varusteet olivat aika lailla erilaiset kuin nykyisillä huippuhiihtäjillä. Tasamaa hiihto sujui kolme metriä pitkillä tervatuilla puusuksilla, jotka kiinnitettiin nahkaisilla mäystimillä kippurakärkilapikkaisiin. Myös pitkät sauvat olivat puuta. Lähtökomennon jälkeen kilpailijat kiirehtivät radalle. Ensimmäiseltä lenkiltä tuli johdossa 17-vuotias haapavetinen nuorukainen Juho Robert Ritola, Ritola oli johdossa myös toisen kierroksen jälkeen, mutta kolmannella lenkillä kokemus voitti nuoruuden innon. 44-vuotias haapavetinen mökin mies saavutti ja ohitti Ritolan. Jännitystä lisäsi, että pääpalkinnon saamisen ehdoksi oli asetettu kolmen tunnin aikaraja. Luoma joki pystyi alittamaan rajan kymmenellä sekunnilla. Hän voitti sata ja oli Oulun hiihtojen ensimmäinen tarunhohtoinen voittaja. Toiseksi tullut Juho Ritola osallistui vielä monena vuonna Oulun hiihtoihin ja hänestäkin tuli yksi maakunnan suurhiihtäjistä. Oulun hiihdot vakiintuivat yhdeksi Suomen hiihtourheilun päätapahtumaksi, jonka voittajat tunnettiin koko maassa. 1900-luvun puolella murtomaa hiihto yleistyi ja Lahden salpausselkä ja Kuopion puijo nousivat uusiksi talveurheilun keskuksiksi. Nykyiset vuosittain järjestettävät tervahiihdot ovat Oulun hiihtojen perillinen. Niinpä niin. Myös kilpahihto oli sisalkujan oululaista ja pohjoispohjalaista osaamista. Toihan Haapaveden tapani Niku Suomelle ensimmäisen talviolumpialaisten mitallinkin. Hän sai pronssia Shamonissa vuonna 1924. Sellainen oli aikakirjojen kertomus tällä kertaa. Ensi kuussa kerron teille tarinan Lohipadosta, tapaamisen silloin,